Ja tänään meillä onkin vuorossa Jarpin kuntokoulu. Joo, tästä lähdetään ihan rennosti vaan niinku kepeällä askeleella ensin hakeen sitä lämpöä. Ja sitten kun tuntuu, että on lihakset ruvennut lämpenemään, voidaan päästää itsemme vähän tänne taaemmas, eli saadaan tää porras-efekti. Ai, kato nyt! Jolloin saadaan niinku pakarasta lähtien. Hei, mitä tämältä? Mä törmään! Jarno, kävele! Eli ollaan Oulussa, kauppakeskus, Valkeassa pitäis vähän. Hauska. Joo, nyt on nimittäin vuorossa, että me aletaan leikkimään seuraa johtaja leikkejä, jota me ei ole koskaan leikitty suomeksi. Ainoastaan enkuksi. Saanko mä tehdä ekan jutun tällaisen nopee? Saanko mä istua sun syliin? Näin. Tää oli ensimmäinen seuraajohtaja. Okay. Eli, eli teille jätkät, menkää istumaan jonkun syliin. Ja kiitos oikein paljon. Hyvä. Kiitos. Saanko mä istua sun syliin? Just for like few seconds. Thanks man. High four. Aha, HP. Moi. Voisinko mä tulla teidän syliin hetkeksi? Moi. Totta kai. Tähän vai? Näin. Kiitos, te olette ihania. Mä oon tosi kevyin. Matko sanoa, että saatte olla onnekkaita, että se on ollut minä, joka teidän syliin. Siinä on siltäkin mennyt selkä. Hei, kiitoksia. Hei, kiitos. Kiitos. Ihanaa päivää. Kiitti. Eli lämmittelyt oli siinä. Mennään tonne aulaan, jätkät. Noniin, mennään täältä. Hei, ja mulla on seuraava. Liukuportaat. Menee ylöspäin. Pitää mennä liukuportaita ylöspäin, mutta portaisiin ei saa koskea. Ylös ja vai alaspäin? Ylöspäin. Ylöspäin. Me enpäs siihen ole oikein. Mä voin näitä reunaa pitkin. Portaita. No, joo, niin tuli. Mun pitää kato, kun mä kuvasin, niin mun pitää mennä kuvakkaan täältä. Onks valmista? Oh. Tää on ihan niinku jäätävä kovaa suorittamista täällä. Kyllä. No niin, kaikki on vielä mukana leikissä. Koska siis jos ei pysty suorittamaan tehtävää, niin tästähän tippuu pois. On hyvä käydä säännöt läpi tässä vaiheessa kilpailua. Jokainen meistä vuorollaan kehittää oman haasteen. Se oli lämmittely se eka kierros, joten nyt on mun vuoro. Joo. Joten ei sitä ei laskettu. Okay. Joten jos ei pysty seuraamaan, niin sit tippuu pois pelistä. No liukuportaatteen kanssa temppuun, niin se on niinku ei. Okei. Ne ei kestä. Ne ei kestä ja voidaan vaihtaa. Okei. Selvä. Ei kosketa liikaa. Kiitos. Hyvä. Eli muista säkin siellä, eli ei saa. Toi oli typerää. Kukahan tollasenkin idean sai päähänsä? Älkää ikinä tehdä. Joo, liukuportaat, ne ei kestä. Käy kalliiksi, kun menee rikki. Kuka nyt haluaa sitten? Jarno, keksi jotain. Mulla on idea nyt. Siihen liittyy joku tällainen härveli. Niin kun... Joo. Edelleen ollaan seuraajohtaja, mutta tämä menee nyt niin. Eli me jakaudutaan kolmeen. Jokaisen meistä pitää hakea jonkinnäköinen härveli. Ja nähdään tässä ympyrässä. Sanoksa yhtään tarkemmin, että mitä sillä pitää tehdä, mihinkä no sillä pitää pystyä vai? Sellainen, että sillä pystyy liikkumaan tämän niin kuin ostoskeskuksen läpitse. Joko sen pitää pystyä liukumaan tai siinä pitää olla renkaat tai voi hommata auton vaikka. Jos haluaa. Jos haluaa. Täällä on Santtu. Santtu, sä seuraat Jarppia. Täällä on Jarppi. HP:lle. Cobra. Noni, sit läks 3, 2, 1, nyt! Hei! Kolme minuuttia aikaa! Jos sä meet sinne, niin mä meet vaan. Nimittäin mä lähdin täällä tällaisen liikkeen. Anteeksi, olisiko teillä tollasia hoverboardeja tai jotakin vastaavia täällä, jonka vois lainata? Tämähän muistaa niin pilkua. Mun pitää vissiin värvätä vähän jengiä tähän. Tää periaatteessa tähän toimii nyt pomppavalla. Löytyykö hoverboardia? Tässä on hoverboard ja siihen on lisätty tämmönen penkki. Ja mä voin lainata tätä. Totta kai voi. Hei, kiitos paljon. Kiitti. Otan sen kuitenkaan tuota, se ei sille käy kuinkaan palauta. Totta kai, 2 vuoden takuun. Oho! Mistä me tultiin tuolta? Tää on nyt rallia mulle. No niin. Aitaan. Kiitos kyvystä. Kiitos, moi moi. Moi moi. Mikä sulla? Miten se niinku liikkuu itsestänsä? Tää on kulkuneuvo, mutta mikä se oli se, mitä tällä piti tehdä? Piti olla joku härveli.
kyllä tää mun mielestä täyttää härvelinen. Päätit sitten hommata pulkka. No jo, härveli pulkka. Ei mut hei. Tulos. HP! Tulee HP! Tuli. Okei, sit mä voin kertoa. Hei, hyvä kun te olette tässä paikalla. Homman nimi on nyt se, että kun teillä on nää härpäkkeet. Joo. Niin teidän pitää saada joku ihminen mukaan siihen härpäkkeeseen. Ja sen lisäksi härpäke pitää liikkua tuolta kauppakeskuksen toiselta puolelta tonne toiselle puolelle. Eli nyt te saatte hakea itsellenne. Jarkko, niin, voi olla, että sä tarvit enemmän avustajia kuin yhden, mutta sä tarvit jonkun tonne ja sit jotenkin liikuttamaan vielä tuota. Niin, joo. Okei. Mä tarvisin siis jonkun kevyen ihmisen ja jonkun riskin ihmisen. Mikäs sun nimi on? Hanna. Moi Hanna. Moi, moi Jarkko, moi. Moi. Mikä sun nimi on? Dennis. Mikäs sun nimi on? Elina. Elina. Emre. Emre, noni. Meillä on kato, mulla on vetäjät ja kyytilä. Eli HPkin on löytänyt parin. On, on. Moi. Me ollaan Jasminen kanssa tiimi. Meidän pitää päästä tällä samalla potkulaudalla tonne toiseen päätyyn. Ei, hyvänä aika. Niin. Näyttäkääpä sitä teidän hei, tekniikka nyt. Sitten mä pidän näin. Joo. Ja sitten, kato näin me pysytään tasapainossa. Niin. Joo. Joo, ei tää mitään hätää. No niin, ootteko valmiita tähän spektaakkeliin? Joo. Sitten joo. Vähän kättä ilmaa ja meteliä. Täällä on selkeästi suuren urheilujuhlan tuntua. Kyllä, sen aistii. Sen aistii. Ei mitään, niin kattakaa tää. On niinku viulun kieli, se on valmiina täällä. Onko reidet lämmitelty? On. Hyvä. 3, 2, 1. Tiukka oli kilpailu. Takaisin tulla matka tuli mullekin yllätyksenä, mutta kiitoksia tohon. Me vedettiin tosi hyvin. Mut hei, kaikki on vielä mukana kisassa. Kaikki on mukana. Itse se taitaa olla HP sun vuoro. Vetää seuraava. Niin muuten onkin. Saatte pulta. Kiitos. Olkaa hyvä. No niin, sä jatkat seuraavan haasteen aikaan, nimittäin tehtävä on vaihda vaatteita naisen kanssa. Mitä me ollaan joskus back in the day tehty. Niin kyllä. Sille, että pitää täältä vaihtaa vaatteet. Sulle en sanot niin, vaatteet. Vaihdatte keskenään vaatteita. Vaihdetaan keskenään vaatteita. Ei, se on heitä äkkiä hoidettu. Teitä ei laskettu sääntö. Jonkun tuntemattoman ihmisen kanssa vaihda vaatteita. No mut sä näytät, kato mallia. Täällä on. Moi. Saanko mä häiritä sua hetken? Mulla olisi tällainen voitaisko me vaihtaa keskenään vaatteet? Ai voidaan vaihtaa. Niin. Huija. Mä laitan sun vaatteet päälle ja sä saat missä mun vaatteet. Missä me vaihdetaan? Jos te haluatte jotain suojaa, niin mä voin tarjota teille. Mä tänne. Tonne noin. Se on aidattu tila, niin siinä voitte rauhassa. Se on Jarno. Tänne ei voi mennä, kato täällä. Ihmiset riisuu. Miten voi olla, että HP ensimmäinen ihminen? Siis uskomaton suoritus. Jarppi ei huomaa. Toivotan näillä. Mä pidän niin visosti korkeaa. Jarno ei sinne saa mennä. Mä otin lähikuvaa kengistä. No niin. Ei ole valmiina. Ollaan ready. Sä oot Pauliina, sä oot aivan mahtava. Thank you. Aika malli suoritus. Nyt me lähdetään HP:n kanssa tästä. Okay, kuinka smoothisti mä... Niin haluatko pitää nämä vaatteet vai haluatko omasi takaisin? Joo, kyllä mä oon nää kengät ja housut ainakin. No vielä, miksikä sä tunnet itsesi? Mä? Niin. Siis mä oon ihan täysin Pauliina. Ja miksikä sä tunsit itsesi? Mä oon niinku Jarppi, mutta ilman tatuointeja. Hienolta näyttää, huikea suoritus, kiitoksia. Kiitos, että sä teit nyt vähän hankalaksi, koska meillä on edes tää sama homma nyt. Siis täytyy sanoa, että huikee meininki täällä Oulussa. Jengi on messissä ja näin vaan hommat hoituu. HP teki sen. Jarppi on sit seuraavana siis ja sitten meikäläinen vetää vikana. Siis HP teki sen, minkä se lupasi. Niin, se että tää oli nyt niinku seuraajohtajaa, näin mä sen teen ja nyt jatkat näytätte, minkä teistä. Yes. Kiitos. Ja hei, nyt kato kun me ollaan tällään niinku tuttuja, näin niinku vastavuoroisesti, niin
tää kuulostaa tosi oudolta. Voitaisko me vaihtaa vaatteita? Vaatteita? Niin. Okei. Okei, kato. Meillähän on tässä tällainen pukuhuone. Tää on paljon rakasta roulua. Tää on nimellinen. Siis tää... Mitä? Jarppi on siellä edes, joo. Jarppi vetää täällä sukkahousuja jalkaan. Siis huikeeta heittäytymistä täällä. Pitää vetää vähän vattaa sisälle. Kuinka tyyristä on tällainen huppari, kun mä tämän riipaan sen tästä. Vittikö pikkusen? Voi iso varma sun tän kengän koko. Huikeeta! Hyvä fanniarppi! Siis mä en ymmärrä, mikä siis täällä on, ihmiset on niin ihania. Hei, täältä tarvitse kun kysyä, että lähdetkö mukaan. Joo, kyllä mä voin lähteä. Onko mä löytänyt mun uuden luuke? Sä oot löytänyt sun tyyli. Kyllä mä näen Jarpin niinku selkeästi tossa. Lisää taitseja ja pinkkiä päälle. Hyvä. Eihän näin. Tuota taitsit ei oo ihan täysin tuntematon käsite meikäläiselle. Kiitoksia. Kiitos. Oikein hyvää joulun odotusta. Samoin, kiitos. Tää on sillä lailla, että I learned from the best. Se oli laakista. Eli kuinka sä hoidat tää? Ei mitään. Lähetään sitten etsimään. Hei, anteeksi. Sulla on ihan pieni hetki aikaa. Kato, mulla olisi tällainen kiva iltapäivän piristys tähän. Joo. Voitaisko me vaihtaa vaatteita keskellä? Mikä se hauskempaa olisi? Ei tällä. Eikö? Joo, matematiikkaa, mitä useammalta kysyy, niin... Anteeksi, neiti. Voisimmeko me vaihtaa vaatteita? Ei. Jarno, natsaako? Tosi hyvin, niin. Ja sä oot tehnyt sen monta kertaa. Moi! Hello, how are you guys? Fine. How are you? Where are you guys from? Holland. I have a small question for you guys. Okay. Who would like to change clothes with me? So we exchange. Yes. Okay. You could have acted for me. Yes. Okay. Niin, nyt alkoi kiinnostaa kyllä, että minkä näköisenä Jarno tulee tuolta ulos. Totuuden hetki jännitykseksi. Nyt katsotaan, että minkä näköinen pari sieltä tuli uunista ulos. Tadaa! Jarno, kun suokit tästä kattoo, niin nää vois ihan hyvin olla sun vaatteet. This looks the kind of clothes that he could be wearing, right? Yeah. Oh. They're a bit too small, but otherwise. But looking really good. Yeah, a job well done. Oh, still in the game. Look, yeah, I'm gonna keep this. No Jarno löyti siitä itsellensä uuden tyyliin ja me tavattiin ihania ihmisiä Hollannista. Tää tarkoittaa sitä, että tää kisa ei ole vielä ratkennut. No, eli meidän pitää jatkaa tätä kilpailua. Mutta nyt tosiaan me ollaan Oulussa jo. Sen lisäksi dudesonit.com on auki, eli linkki löytyy tuolta alta. Eli sieltä löytyy kaiken näköistä dudesonit. Positive anarchy. You like it? I like it, yes. Mut tosiaan, eli dudesonit kamaat, paitoja löytyy. Dudesonit.com alla löytyy siihen linkki, että jos haluat mennä sinne kurkkimaan, mitä paitoja löytyy, niin sinne vaan. Mutta tosiaan, me lähdetään nyt lentokoneelle. Kommentoi alle, mitä kisoja haluat, että me tehdään ja seuraa johtajaleikissä jatkossa. Oulussa oli ihan superhauskaa. Jatketaan tää jossain muualla. Kiitti. Lentokone odottaa. Moi!